Kiitoksia. — Edustaja Sammallahti, olkaa hyvä. Kiitos, arvon puhemies. Nämä tulevat työmarkkinauudistukset todellakin antaa kymmenille tuhansille jo ensimmäisessä budjetissa yli 60 000 suomalaiselle mahdollisuuden nousta ryysystä rikkauksiin, eli työn kautta köyhyydestä oma elämänsä herraksi. Ja näin ollen ihmettelenkin välillä salin vasemmasta laidasta kuuluvaa ihmettelyä siitä, että näinkin historiallista uudistusta ollaan tekemässä jo ensimmäisen budjetin kylkiäisenä, puhumattakaan siitä, mitä on tulossa vielä tulevina vuosina. En voi tarpeeksi kiittää hallitusta näin historiallisesta ja sanotaanpa jopa progressiivisesta työmarkkinauudistuksesta. Kysynkin ministeri Satoselta, että jos tulevina vuosina ei päästä hallitukseen asettamaan tavoitteeseen, niin ollaanko valmiita esimerkiksi luopumaan kokonaan työehtosopimusten yleissitovuudesta? Kiitos. Ja Sammallahti, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puhemies. Vastatakseni edustaja Lindtmanin näkemyksiin, niin tämä pohjoismainen mallihan tyypillisesti koostuu kolmesta eri tekijästä. On työvoimapalvelut, ansiosidonnainen ja joustuvuus. Ja Suomessahan on nämä kaksi ensimmäistä, eli ne menoja lisäävät kohdat, mutta meillä ei ole sitä joustavuutta. Se, mitä Tanskassa tehtiin 90-luvulla, oli poistaa irtisanomissuoja ja työehtosopimusten yleissitovuus. No se ei ole tässä meidän mallissa, mutta yhdestä päästä kevennetään, koska ne palvelut, ne menoja lisäävät palvelut meillä jo on. Me voidaan tietenkin aina puhua siitä, että mikä taso Tanskassa on, mikä taso Ruotsissa on näillä menoja lisäävillä elementeillä, mutta täytyy huomioida, meidän budjetti on 11,5 miljardia alijäämäinen, samalla kun esimerkiksi Tanskan velkaisuuden alenee ja hän on maksanut kovaa vauhtia omia velkojaan pois. Meillä ei ole yksinkertaisesti varaa siihen, mitä te vaaditte. Kiitoksia. Edustaja Sammallahti. Kiitos, arvoisa puhemies. Ottaakseni kantaa tähän rakennusalan tilanteeseen, edustaja Heinäluoman asiasta jo mainitsikin, ja tietysti huoli sinällä on ihan aiheellinen, mutta rakennusalaa reilu 15 vuotta sisältä käsin tarkastelleena, niin ongelma ei ole julkisen rahan puute alalla, vaan heikot prosessit, huono johtaminen, luvituksen pituudet, hallinto-oikeuden jonot ja niin edespäin. Ja tämä hallitus on tuomassa lyhentämässä hallinto-oikeuden jonoja tietyillä panostuksilla. Ongelmat ei tosiaankaan ratkea sillä, että heitetään lisää veronmaksajien rahaa tulee ja toivotaan, että ihmisten ostovoima siitä paranee, kun rakennetaan lisää tyhjiä kämppiä. Niin kuin edustaja Aalto-Setälä tässä sanoi, niin tarkoitus on saada yritykset, yksityiset investoimaan ja sieltä se kasvu tulee rakennusalallekin.